Ensimmäinen asia, joka tuli mieleeni, oli sellainen elävä kohtaaminen tästä muutama kilometri tuonne Lahden keskustaan päin. Keskustelin erään leskirouvan kanssa, jolla oli monia sairauksia elämässään. Hän asui yksin kerrostalossa Ankkurin alueella. Hän kertoi, että eräänä päivänä hänen ovikellonsa soi ja pienet pojat seisoivat äitinsä kanssa hänen ovellaan ja heillä oli kakku käsissään. Ja he sanoivat, että naapurin täti, tässä on sinulle kakkua. Syntyi iloinen kohtaaminen ja täysin ilmaiseksi. Ja olen usein miettinyt, että miksi tämä kertomus jäi mieleeni. Ehkä siksi, että tämä leskirouva sai olla ilon todistaja. Hän itse ei välttämättä ollut kovin iloisella päällä, mutta hän sai kokea sen, kun hänen luokseen tultiin ja hänelle tuotiin kakkua ja häntä oltiin ajateltu ja hän oli tärkeä. Ja kun hän sai nähdä tämän hyvän teon, niin hänestä tuli myöskin osallinen tästä ilosta, hänestä tuli ilon kokija. Ja sen takia hän kertoi minulle, että minä olen saanut kokea tällaista hyvää. Mä ajattelisin, että jotenkin kristityn elämässä tämä juonne myöskin Jumalan sanan äärellä seurakunnassa pätee, että on tärkeää, että me tullaan sinne ilon lähteelle, sinne seurakuntaan ja evankeliumin äärelle. Että me saadaan todistaa sitä, katsella sitä ja sitten pikkuhiljaa, aina mistä elämäntodellisuudesta tullaankin, meistä voi tulla myöskin ilon kokijoita, kun usko saa meitä vahvistaa. No, olihan tässä myös näiden pienten poikien äiti, joka oli tämän ilahduttavan teon moottori. Ja hän ajatteli naapuriaan, joka oli yksin. Tällaisen hyvän tunnistamiseen apostoli Paavali kehottaa kirjeessään filippiläisille ja sen 4. luvussa. Ajatelkaa kaikkea, mikä on totta, mikä on kunnioitettavaa, mikä oikeaa, puhdasta, rakastettavaa ja kaunista, mikä vain on hyvää ja ansaitsee kiitokseen. Hyviä asioita niiden eri muodoissa kannattaa siis aktiivisesti ajatella ja muistella. Se on paitsi huojentavaa, myöskin syvästi terapeuttista ja hyvän Jumalan mielen tahdon mukaista. Ja ne saavat meidät hyvälle tuulelle. Rakastettavat, kunnioitettavat, kauniit ja hyvät asiat. Ja on tuntunut hienolta tässä kuulla näitä esimerkkejä elämästä, mitkä on ystäviä tässä ilahduttaneet. Minulla on sukujuuria Etelä-Karjalassa, monet ehkä tuntevatkin vanhempani, he ovat molemmat Etelä-Karjalasta kotoisin ja molempien isovanhempien luota muistan lempeyttä ja lämpöä ja myös iloa. Usein se sekoittui sellaiseen arkiseen jutusteluun, jossa kuulumisia kerrottiin ja mitä kenellekin kuuluu ja jaettiin sillä lailla elämää. Tosin eräs perheestämme tosin kuvaa karjalaisuutta tämmöisellä sanonnalla, että ilopintaan vaikka sydän märkänisi. Ilopintaan vaikka sydän märkänisi. Ehkä tämä sanonta kuvaa jotenkin hirtehishumoristisesti sellaista asennetta, jossa murheita ja ahdistuksia ei näytetä, vaan ne jätetään sinne omaan tietoon, vaikka kuinka sitten pakottaisi sydäntä. No, tämmöinen asenne ei tietenkään ole mitenkään viisasta, eikä mitenkään kristillistä, pikemminkin päinvastoin. Se tuottaa epäaitoutta ja ahdistusta pikemmän päälle. No, tästä kamppailusta ilon ja ahdistuksen välille kerran pienen sattumuksen omasta elämästäni tällä viikolla. Kävin alkuviikosta hammassaryn takia hammaslääkärissä. Muutama yö oli mennyt puranan voimalla, sillä hammasta särki ankarasti. Purana painoi täältä oikealta puolelta takaa kivun pois, kunnes ajattelin, että ei tämä ole terveellistä nyt päivätolkulla mennä kauheissa purana-annoksissa. Ja onneksi ja ihmeeksi pääsin ihan harjun terveyden kautta aika nopeasti sitten hammaslääkäriin. Hän katsoi suuhun ja ensimmäinen kysymys oli, onko sinulla stressiä? Vastasin, että kuinka niin. Mukava hammaslääkäri jatkoi, en ole psykologi eikä ole pakko vastata, mutta hampaasi näyttävät siltä, että olet purrut niitä paljon yhteen. Siksi kysyin, onko sinulla stressiä? No, minä siihen jotakin soperterin, mutta
sieltä löytyi kipukohdasta yksi hammas, joka oli halki, ja johon olin itse purrut halkeaman, todennäköisesti yöllä nukkuessa hammasta purren, stressejäni käsitellen. Ja osa meistä ihmisistä, tämä on kuulema erään ystäväni mukaan aika yleistä, käsittelee elämän erilaisia paineita ja stressejä puremalla hampaitaan yöllä, ja minun tapauksessani ne olivat kuluneet sileiksi ja yksi rikki nimenomaan nukkuessa. No, hammaslääkäri ystävällisesti ja taitavasti sitten paikkasi tämän hampaan ja särky hetkeksi helpotti. No, loppuviikosta sitten taas paheni ja eilen illalla menin päivystykseen ja tuo tehtävänsä tehnyt tulehtunut hammas vedettiin pois. Niinpä pidän tätä puhetta puranan voimalla ja antibiootit veressä. Tämä Raamattu kehottaa meitä, kiittäkää joka tilassa. Kun elämässä tulee erilaisia paineita tai ahdistuksia, kun hammasta särkee, ilon kokeminen ei ole ensimmäinen asia, joka ikään kuin nousee pintaan. Itsekin tullessani tähän kirkkosaliin mietin, että välittääkö olemukseni enemmän ahdistusta vai iloa. Mutta sitten sain jotenkin rauhoittua siihen, mistä tässä alussa puhuttiin, että Jumalan eteen pitää tulla sellaisena kuin on. On sitten ahdistunut tai kivuissa tai iloinen. Meistä jokaisesta olisi varmasti kiva näyttää iloiselta ja kiitolliselta. Olisi jotenkin vetävän kristityn näköinen, kun olisi hymyhuulilla ja kiitoksen sana suupielissä ja täynnä valoa. Mutta joskus elämä tuo eteemme särkyä ja puutetta. Tulevat ne stressit, jotka vetävät hampaat sileiksi. Tuo kivulias käynti hammaslääkärillä muistutti minua eräästä piirteestä, joka on läpäisevä halki koko Raamatun alusta sen loppuun saakka. Raamattu on täynnä kutsuja tulla avun luo. Ajatelkaa sitä. Jumalan sana on tulvillaan kutsuja laskea taakat ja hakea niihin apua Jumalan luota. Muistammehan Jeesuksen sanat kenties, tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Tai psalmissa 34:5, minä käännyin Herran puoleen ja hän vastasi minulle, hän vapautti minut kaikesta pelosta. Tai sitten apostoli Pietari todistettuaan Jeesuksen ristin kuoleman ja ylösnousemuksen, heittäkää kaikki murheenne hänen kannettavakseen, hän pitää teistä huolen. Pietari oli Jeesuksen kärsimyksen todistaja ja myös oman heikkoutensa todistaja. Mutta hän on saanut katsella Jeesuksen ristiä ja kärsimystä. Sen äärellä hän toteaa, että tuonne ristille voi kaikki murheensa heittää, sillä hän pitää meistä huolen. Käynti hammaslääkärillä muistutti, että vaikka kiille on kovaa, sekin pehmenee ja halkeaa. Elämä koettelee meitä jokaista ja väkisinkin antaa aihetta sekä iloon että itkuun. Mutta uskon sillä tavalla, että ilo ja kiitollisuus voivat alkaa kasvaa aidosti sitten, kun myös itku ja suru saavat tilaa. Nimittäin meille jokaiselle tulee vielä hammaskipuakin ankarampia ilonsyöjiä. Voi tulla ihmissuuden haasteita, ankaraa sairautta, huolta lapsista, uskon kriisejä. Kuinka me silloin kiitämme? Silloin pitää pysähtyä ja olla hiljaa Jumalan edessä. Eräs opettajani teologisessa tiedekunnassa professori Tuomo Mannermaa kirjoitti kirjan Pieni kirja rakkaudesta. Ja hän kirjoitti siitä, kuinka ihmisen kaikki perusvirittynäisyyden tilat ovat yhteydessä rakkauteen. Hän kirjoitti ilosta, pelosta, vihasta, surusta. Ja kirjoitti, että nämä kaikki perusolot tai virittyneisyyden tilat ovat meillä ihmisillä yhteydessä rakkauteen. Jos me ajattelemme surua, niin suru on eroa siitä,
mitä me rakastamme tai olemme rakastaneet. Ja kun tuo yhteys menee kauaksi tai hajoaa tai poikki kuoleman tai sairauden tai kriisin tähden, sielumme valtaa suru. Jos me ajattelemme iloa, se on taas yhteyttä rakastettavaan tai rakastamaamme. Koemme iloa, kun meille rakas tulee meitä lähelle. Näin nämä kaksi perusvirittyneisyyden tilaa, sekä ilo että suru, määrittyvät rakkaudesta käsin ja ovat yhteydessä siihen. Tästä me pääsemme Paavalin opetukseen ilosta. Moni tietää, että kirje filippiläisille kulkee myös lempinimellä ilon kirje. Sen teema on ilo ja kiitollisuus, ja tämä kirje on ehdottoman läpilukemisen arvoinen. Kirjeessään Paavali mainitsee ilon 15 kertaa, näin laskin. Tosin mietin, että onko se 14 vai 15, mutta ota kotiläksyä tarkasta. Onko 14 vai 15? Ja filippiläiskirjeen alun jakeessa 3-5 Paavali kirjoittaa: kiitän Jumalaani aina kun muistan teitä, aina kun rukoilen kaikkien teidän puolesta. Rukoillessani iloitsen siitä, että olette alusta alkaen olleet ja yhä olette mukana evankeliumin levitystyössä. Kun Paavali muistaa sisariaan ja veljiään, hän kiittää ja iloitsee. Minusta tämä on puhuttelevaa. Eikö nimittäin usein ole meidän elämässämme niin, että kun rukoilemme vaikkapa vanhempiemme tai ystäviemme tai sisarustemme puolesta, niin tuomme Jumalalle heidän puutteensa ja hätänsä ja pyydämme häntä siunaamaan. Ja hyvä niin, se ei ollenkaan ole huono, vaan pikemminkin erittäin hyvä. Mutta minusta oli puhuttelevaa, että Paavali tässä kiittää ja iloitsee, että hänellä on semmoisia uskon sisaria ja veljiä. Hän kiittää ja iloitsee heistä, ketä he sitten ovatkaan. Vähän myöhemmin samassa luvussa hän jatkaa: minulla on vastedeskin aihetta iloita, sillä tiedän, että teidän rukoustenne tähden ja Jeesuksen Kristuksen hengen avulla tämä kaikki kääntyy parhaakseni. Paavali sanoo, tämä kaikki kääntyy parhaaksi. Voimme kysyä, mihin kaikkeen Paavali viittaa sanomalla tämä kaikki. Kirjeestä käy ilmi, että Paavali on vankilassa ja kahleissa. Jos me ajattelemme ihmistä, joka on vankilassa, hänen ympärillään on seinät, hän ei pääse pois, hän on yksin, ruokaa säännöstellään, hän ei tiedä, miten tämä päättyy. Mutta Paavali kirjoittaa, tämä kaikki kääntyy parhaaksi. Paavali luottaa syvästi, että tämä kaikki kääntyy parhaaksi teidän rukoustenne ja Jumalan hengen avulla. Kirjeensä seuraavassa, eli kakkosluvussa, hän vielä jatkaa, joka syventää tätä perspektiiviä. Ja hän liittää tämänkin kohdan iloon. Vaikka minun, kun toimitan teidän uskonne uhripalvelusta, olisi lopuksi uhrattava henkeni, minä iloitsen ja riemuitsen kaikkien teidän kanssanne. Iloitkaa ja riemuitkaa tekin samalla tavoin minun kanssani. Eli Paavalilla on siis elämän horisontti, jossa todellisuutta on se, että hän on vankilassa ja hän katsoo eteenpäin, ja eräs todennäköinen visio on kuolema, eli mestaus. Vaikka minut uhrattaisiin pian. Mutta silti hänen elämässään on vielä laajempi ja syvempi visio, joka tuo hänen elämäänsä ilon ja kiitollisuuden. Se ilo on niin vahva, että edes hengen menetys ei tuhoa hänen iloaan ja kiitollisuuttaan. Tämä on kerta kaikkiaan merkillistä ja vahvaa puhetta. Ja kun filippiläiskirjettä lukee, tulee olo, että oma usko on vielä aika nuorta ja hyvinkin pinnallista. Ainakin minä joudun usein toteamaan, että turhaudun ja petyn sen sijaan,
että kiittäisin ja rukoilisin. Ja kuinka usein niin käykään. Sen sijaan Paavalin teksti heijastelee sellaista uskoa, joka on monien elämän kokemusten kypsyttämä. Ja Jeesus saa tämän uskon kautta kääntää Paavalin katseen jatkuvasti siihen hyvään, mitä Jumala tekee. Ja tämä usko on vahvaa ja valoisaa. Jotenkin ajattelen, että samalla lailla kuin tuo leskirouva sai siellä kerrostalon porraskäytävässä vastaanottaa ilon, joka hänen luokseen tuotiin. Myös Paavali on saanut Jeesukselta uskon, joka kääntää hänen katseensa iloon. Ja me, joilla on heikko usko, saamme tulla niiden lähteiden luo, jotka vahvistavat meidän uskoamme ja kykyämme kiittää ja iloita. Ja tästä Paavali kirjoittaa 3. luvussa. Hän kirjoittaa elämänsä perustuksesta, joka antaa hänelle voiman ja ilon. Herran Jeesuksen Kristuksen tunteminen on arvokkaampaa kuin mikään muu. Hänen tähtensä olen menettänyt kaiken. Olen heittänyt kaiken roskana pois, jotta voittaisin omakseni Kristuksen ja jotta kävisi ilmi, että kuulun hänelle. Näin minulla ei enää ole mitään omaa lain noudattamiseen perustuvaa vanhurskautta, vaan se vanhurskaus, jonka perustana on usko Kristukseen ja jonka Jumala antaa sille, joka uskoo. Paavalin elämä sen ydintä myöten on Kristuksen omaa ja Kristuksen verellään puhtaaksi pesemää. Yhteydessä Kristukseen hän omistaa yhteyden, joka ei katkea. Se on yhteyttä ikuiseen, katoamattomaan armoon ja tuhoutumattomaan elämään. Näin itse asiassa Jeesus itse on ilon aihe, jonka varaan voi kääntyä ja jättää oman elämänsä, on se sitten iloista tai surullista. Tämä on tuttu asia ja tutut sanat, mutta se on niin totta. Kun Paavali kirjeissään kirjoittaa, kiittäkää joka tilassa tai kiittäkää iloiten isää, hän myös kehottaa harjoittamaan kiitollisuutta. Kiitollisuuden harjoittaminen nimittäin vahvistaa meitä. Tässä jo viitattiin alussa kiitollisuuspäiväkirjaan ja juttelin erään masennuksesta kärsivän ystäväni kanssa ja hän kertoi, että hän on vähän aikaa pitänyt tällaista kiitollisuuspäiväkirjaa. Ja se on auttanut häntä. Hän on kirjannut arkisia hyviä sattumuksia ja tilanteita, positiivisia muutoksia ja tapahtumia, jotka hän on voinut aidosti havaita ja kokea, johon hän on saanut jonkunlaisen ajatuksellisen tai tunneyhteyden. Hän on kirjoittanut tyyliin, tänään tunsin iloa, kun näin sinivuokkoja auringonpaisteessa vihreässä kuusikossa. Sydämeni täytti kaipaus, kun ajattelin lastani, joka on opiskelemassa. Kaipaus, hyvä ja rakastava tunne, yhteyttä rakastamaansa lapseen. Tänään en pyörittänytkään omaa pään sisäistä murhelevyä mielessäni, vaan ajattelin jotakin uutta ja valoisaa. Tällaisia asioita kiitollisuuspäiväkirjan pitäjä voi kirjata ylös ja sillä lailla vahvistaa omaa myönteistä ajatteluaan. Enkä usko, että tämä on mitään teennäistä keinopositiivisuuden harjoittamista tai sisäistä epärehellisyyttä. Se on todellisen hyvän muistamista, jonka Jumala on luonut, ja todellista hyvää on paljon. Sen ytimessä on Kristus, eikä vain pelkkä Kristus siellä jossakin erillään kaikesta, vaan Kristus meidän tähtemme ja suhteessa meihin, sinuun ja minuun. Kolossalaiskirjeen alussa ovat sanat, kiittäkää iloiten Isää, joka on tehnyt teidät kelvolliseksi saamaan pyhille kuuluvan perintöosan valon valtakunnasta. Hän on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan, hänen, joka on meidän lunastuksemme, syntiemme, anteeksianto. Tässä on uskon vanhurskauden vahva perusta. Kristus on meidän syntiemme anteeksianto. Hän on meidän perintöosamme. Hän on pelastanut meidät. Se on ja pysyy. Se ei järky tunteiden mukana.
Siksi kiitollisuus ei syvimmiltään ole vain ohimenemien fiilisten metsästystä, vaikka se toki voi olla myös ohimenemää hymyä ja iloa, joka on lahjaa. Mutta syvimmiltään siellä kulkee vahva virta, elää yhteydessä ilon ja armon lähteeseen Kristukseen. Tuo yhteys on totta silloinkin, kun koemme murhetta, alamittaisuutta, repaleisuutta, alakuloa, hajanaisuutta tai toivottomuutta. Matka iloon ja kiitollisuuteen lähtee yhteydestä, joka valloittaa, vetää ja kutsuu. Se syntyy ja elää Kristuksen armon varassa. Se on kutsu uskoa itsensä Kristuksen armahtamaksi ja rakastamaksi joka päivä. Se on kutsu katsoa elämän hyvää ja ilahduttavaa ja kiittää siitä. Se on kutsu tulla valoon ja armoon pois elämän omista murheista, pois sellaisesta minäkeskeisyydestä, jossa oman elämän onnistumiset ja epäonnistumiset määrittävät kaiken. Se on kutsu, joka on voimassa myös niille, jotka eivät jaksa tänään hymyillä tai kokea onnea. Ilo on lahja, joka annetaan meille. Se tulee hyvältä Jumalalta, taivaan Isältä.